Ei kun kävelen nyt, kahan on niinku tänne päin, hei. Kävelen niinku enemmän, että saadaan niinku tänne. Jotain tulloo alas ainakin. Joo. Mitä nyt tapahtuu, kun tää löysti tää? Aijaa. Hei, nyt taitaa ruveta tippumaan. On se hyvin kiinni. Se vähän tippui jo. Jaha. Naru katkesi. Ei sinä mitään, tää uuveli. Se on aika lähellä. Se meidän se tippuu. Ehkä se olisi tullutkin enemmän. Jos olisi naru kestänyt, niin olisi tippunut kyllä. Tää kiertää niin paljon. Niin.